Ja Skeledirke on voitettu lopullisesti. Ei enää Skeledirkeä. Yes. Skeledirke on palannut. Kyllä, kuulitte aivan oikein. Just kun mä olen päässyt eroon Skeledirkestä, ja jos joku ei nyt tiedä mistä mä puhun, niin kannattaa käydä katsoa mun shortsi-videosarja siitä, kuinka mä tuhosin Skeledirken, jotta mä voittaisin sen ja pääsisin eroon siitä lopullisesti. Ja yhteen videoon joku olikin jättänyt kommenttia, että mun pitäisi ostaa tää Skeledirke EX Paldean Fates-boksi. Ja mä sitten laitoin mun Insta-storiin, että en varmasti osta, minä en maksa niin paljon siitä, että mä joudun omistamaan Jumbo Skeledirken, en ikinä. No mitä sitten tapahtukaan? TCG-kauppa laittoi mulle viestiä, että hei, me lähetetään sulle tää boksi. Ja mä sanoin sitten, että no, lähettäkää vaan, niin otetaan jälleen kerran matsia Skeledirkeä vastaan. Mä en vaan pääse eroon tästä Pokemonista, tää varmaan piinaa mua ikuisesti. Mutta iso kiitos TCG-kaupalle tästä boksista, koska mä oon halunnut kyllä päästä avaa näitä tällaisia collection boxeja. En kyllä ehkä välttämättä tätä Skeledirkeä, mutta mennään nyt tällä, kun tän mä sain. Ja tää video on siis tehty kaupallisessa yhteistyössä TCG-kaupan kanssa. Tää pakettihan sisältää 8 kappaletta Paldean Fates boostereita, 3 promokorttia sekä sen ällöttävän Skeledirke-jumbokortin. Sekä täällä pitäisi myöskin olla semmonen akryylinen display-hommeli, joten katsotaan sekin, että minkälainen se oikein on. TCG-kaupalta tosiaan löytyy kotimainen verkkokauppa, joten kannattaa käydä kurkkaamassa sieltä, jos te etitte ihan samat tuotteita. Irtokortteja löytyy myöskin. Siellä on myöskin myynnissä greidattuja kortteja sekä jos te haluatte itse greidata kortteja, niin TCG-kauppa toimii nyt välikätenä Ace Gradingille. Elikkä varmaan tällä hetkellä se helpoin tapa greidata kortteja täältä Suomesta käsin. Lähetätte teidän kortit TCG-kaupalle ja ne hoitaa sen greidauksen ja sitten ne lähettää teille ne teidän greidatut kortit takaisin. Joten mä jätän linkkiä suoraan siihen greidaukseen, jos haluatte käydä kurkkaa sen, koska mä tiedän, että tosi moni haluaisi greidata kortteja, mutta se on vaan niin hankalaa täältä Suomesta käsin, mut ei oo enää. Käykää kurkkaa TCG-kauppa, iso kiitos tästä boksista, ja nyt varmaan sitten lähdetään ottaa matsia Skeledirkeä vastaan, eiköhän avata tää loota. Joo, siinä se nyt olis. Skeledirke EX Premium Collection boksi, siis mun on kyllä pakko sanoa, vaikka mä nyt en ite Pokemonista tykkää, niin tää boksi on ihan älyttömän hienon näköinen. Siis kyllä. Tästähän oli myöskin Miuskarada ja sitten oli se kolmas starteri vikamuoto, minkä nimeä mä jostain syystä ikinä muista. Se oli joku Squawgabili, Squawgabili, joku tommonen, mä en oo ihan varma mikä sen nimi oli, mä en jostain syystä muista sitä. Mut mun mielestä nämä collection boxit on siis ihan älyttömän hienoja, ja nämä on kaikki promokortteja, myös nämä pikkusainit. Et nää ei oo nyt mitään eksklusiivi holoja tai mitään, vaan nämä on promoja, kaikki on Blackstar promoja. Ja sitten täällä on tää jumbokortti, 8 kappaletta Paldean Fatesia, täällä on se akryyli niinku display standi, niin tää boksi on todella painava, kun täällä on niin paljon boostereita, ja sitten on se akryyli juttu, ja niinku, mun mielestä siis todella kiva boksi. Todella kivan näköinen loota. Jos ottaa pois sen, että on Skeledirke, niin tää on aivan upea boksi. Sanoisin myöskin, että jos me jättäisin Sealed-kokoelmaan tästä Paldean Fatesista jotain, niin se varmaan olisi joku näistä tällaisista collection-bokseista, koska tää on siis ihan älyttömän upea, niin kuin varmasti hyllyssäkin ihan vaan esillä. Niin jos joku haluaa tai kerää Sealed-juttuja, niin suosittelen. Siis tää on todella upea. Tämmönen kannattaisi hyllyyn laittaa. Mut ei, tää ei nyt sinne laiteta, vaan tämä me lähdetään nyt avaamaan. Toivottavasti täältä nyt saatais jotain kivoja vetoja sitten. Skeledirke, sä oot mulle velkaa vetoja, kyllä. Mä just siis taistelin sua vastaan, että mä sain sut poistettua mun elämästä ja nyt sä oot taas siinä. Mä en voi ymmärtää. Ensimmäisenä voitais katsoa tätä jumbokorttia ja siis onhan tää tyylikäs. Niinku, vaikka tää on Skeledirke, niin onhan tää tyylikäs. Todella kiva tää holokuvio ja tähän on siis Shiny Skeledirke. Vähän tää on kyllä ottanut sille damage, että hän on pikkusen niinku vääntynyt. Ja nämä nurkat on mennyt lyttyyn. Tää on ehkä ollut vähän väärässä kohdassa täällä tai jotain, mutta vähän ottanut damage. Toisaalta ei haittaa, tää on vaan tää jumbokortti. Siinä on muuten koodikorttia tästä boksista nopeimmalle. Ja sittenhän täältä löytyy sama kortti myöskin niinku normikokosena. Kyllä.
Fuecoco tämmönen pikkusaini sekä sitten Crocalor pikkusaini. Ja tosiaan nämä kaikki on Blackstar-promoja. Ja sen jälkeen sitten päästään näiden itse boosterien kimppuun. Ja tosiaan täällä pitäisi olla 8 kappaletta pelkkää Paldean Fatesia. Siinä on ekat 4 ja täältä sitten seuraavat 4. Ai että. Ja meinasin muuten ihan unohtaa, mutta sitten mä huomasin, että täällähän oli tosiaan tää akryyli tämmönen display standi. Miten sitä saa pois täältä? Tosta varmaan lähtee, joo. Kyllä, elikkä siis tämmönen todella kivalla kuosilla, siis aivan upeen näkönen. Mä ehkä haluaisin hommata vielä sen Myskaradan, niin mä saisin semmoisille vihreillä reunoilla tän, se sopisi kivasti tähän mun. Täällä mun huoneessa on kaikki tekokasveyms, niin täällä on vähän semmonen metsäteema ja kaikkea. Ja mun koneessakin on vihreänä noi kaikki ledivalot ja kaikkea, niin se istuisi varmasti tosi kiva, mutta tääkin on kyllä tosi siisti. Ja tämähän on siis tämmönen magneetilla toimiva. Ja tän jalusta, mä en ymmärrä. Mitä Pokemon on ajatellut? Tää on siis tämmöstä samanlaista roskamuovia, mitä on tää ite niinkun, missä nämä kaikki kortit ja boosterit on. Ja tän varmasti moni on vahingossa heittänyt ensin roskiin, tai sit on saattanut pysyvästi mennä roskiin. Mut siis tää on ihan tämmöstä tätä samaa roskamuovia, tää jalusta. Mä en ymmärrä, miksi tähän ei ole laitettu niitä samanlaisia jalustoja, mitä oli esimerkiksi Charizardin EX Premium Collection Boxissa, kun oli se niin kuin yhden kortin, se display. Siinä oli tosi kiva se jalusta, se oli tosi laadukas. Mutta tähän on laitettu tämmöstä roskaa. Voitaisikin kokeilla nyt ihan huvikseen laittaa vaikka nää sitten tänne displayhin. Siellä on joku roska. Laitetaan nää kortit tohon kohilleen. Ja sitten suljetaan tämä. Ja noin. Ja siis tämähän näyttää ihan älyttömän hienolta. Siis mä tykkään näistä displayistä. Nää on mun mielestä todella siistejä ja kivoja. Mutta oisivat saanut panostaa kyllä tähän jalustaan ehkä vähän paremmin. Toki nää tuo sit lisähintaa näihin bokseihin, mutta nää näyttää todella kivalta hyllyssä. Ja tosiaan siis tähän muoviin tää istuu niinkun näin. Eli nyt tässä on tämmönen jalusta, niin tän voi laittaa just vaikka hyllyyn, mutta mä ehkä suosittelisin hommaamaan tähän jonkun paremman jalustan, mutta saa nyt olla tuolla roskajalustalla, kun ei mulla ole muuta. Mutta sitten lähdetään itse boosterien kimppuun. 8 kappaletta tosiaan oli. Hiukka tosta zoomataan lähemmäs noin ja lähdetään ensimmäisen boosterin kimppuun. Ja nyt katsotaan, minkälaista avaustaikaa on tullut TCG-kaupalta. Toivottavasti täällä olisi jotain kivaa. Itse asiassa mä heitän tuon energian tuohon niin kuin yleensäkin. Mä oon jotenkin tottunut siihen, niin se on kiva. Ensin aloitetaan sieltä trainerillä. Fido, Haunter, Kottone, Graplockti, Iono, Kilowattrelu. Odis pikkusaini. Mun mielestä mulla ei ole tätä, mutta mä jo luulin, että sieltä tulee se Smoliv ekast boosterista, mutta ei. Vaan siellä on Odis. Kelpaa siis, kelpaa kyllä. Mulla puuttuu niin paljon näitä pikkusaineita, kelpaa kaikki, mitä mulla vaan puuttuu. Ja Golden Holo. Mut hei, first pack magic, eli heti sieltä iskee jotain kivaa ja tää on kyllä hieno. Seuraavaa boosteria. Toivotaan, että sama meno jatkuu ja vedettäisikö vaikka joka boosterista jotain pientä kivaa. Se voisi olla aika siistiä. Nemona, Charmander, Rare Candy, Freeback, Skilovatrel, Kirlia, Gengar, Rare Candy Reverse, Maractus Reverse ja... Toadiskurail EX! Mulla ei edes oo tätä, joten kyllä, kelpaa normi EX. 2/2, kolmas boosteri. Lähdetäänpä katsomaan. Tuleeko kolmas vetoputkeen? Kelpais. Joku iso veto olisi nyt kiva. Mä haluan sellaisen kultaisen kortin. Nyt please tästä boksista. Kultainen kortti, että mä vihdoin näen sellaisen. Scraggy, Kilowattrel, Irlia, Gengar, Noibat Reverse, Wubat Reverse. 3/3? Mitä täällä tapahtuu TCG-kauppa? Jutke Fullart Traineri! Mulla ei ole tätäkään! Nyt niinku yhtäkkiä mä vedän vaan kaikkea uutta. Siis mitä? 3 boosterista putkee jotain. Tää loota on ihan hullu. Skeledirke, mitä sä oikein teet? Okei, 4. boosteri, puoliväli. Saadaanko 4. veto putkeen? Se olisi kyllä ihan hullua. Miten voi jo... Siis nyt mä en tajua. Vai onks nää Skeledirke-boksit sit niin hulluja? Voiko muka olla? Mabosti, Imigool, Lechonk, Munaläjä, Scrafty, Reineri. Täällä on jotain. Ei oo todellista. Swoobat ja Noibat pikkusaini. 4. veto putkeen! Ja Grivard Reverse sekä Munaläjäpuussa Holo. Siis mitä nyt tapahtuu? Skeledirke, yritätkö sä hieroa sopua mun kanssa? Ja mä voin sanoa, että tää toimii. Kyllä toimii. Noibat pikkusaini, jota mulle ei myöskään ole. Ihan huikeeta. 5. boosteri. Siis nyt on varmaan joku ennätys. 4 vetoa putkeen. Tuleeko 5? TCG-kauppa, mitä te olette tehnyt tälle lootalle? Mitä ihmettä?
fighting energia. Siis täällä ei voi olla nyt mitään. Ei voi tulla viittä vetoa putkeen. Siis mä haluan, että tulee, mutta ei varmasti ole mahdollista. Lanturni. Little Reverse. Siis ihan oikeesti. Viides veto putkeen. Mikä täällä on? Fandean studentti. Polar traineri. Viis veto putkeen. TCG-kauppa, mitä ihmettä te oikein puuhatte? Kattokaa tätä. Mä oon avannut 5 boosteria. Jokaisesta jotain. Kyllä. 3 boosteria jäljellä. Okei, tää on nyt... Nyt mä en ymmärrä. 6. boosteri. Voidaanko me saada 6 vetoa putkeen? Siis nyt on niinku kaikki... Mitä ihmettä? Mä en enää tiedä mitä sanoo. Magmar, Bidou, Haunter, Hiono, Kilova... Siis ei mä ymmärrä. Arvoliva pikkusaini, se on jo todella lähellä Smolivia. 6. veto putkeen. Munaläjä reverse. Ja Mimikyy holo. 6 boosteria, 6 vetoa. Okei, nää collection boxit on jotain ihan älytöntä. Mä menen jo ihan sanois sekasin. Mä oon niin nyt pihalla tästä maailmasta. Siis mitä täällä tapahtuu? Nyt kaikki. Linkki kuvauksessa äkkiä TCG-kauppaan ja tilaamaan vaikka tämmönen Skeledirke-loota. Mitä? Ihmettä. Arboliva, pikku shiny. 6 vetoa putkeen. Voitaisko saada jokaisesti jotain? Se on ehkä vähän liikaa pyydetty. Noin 6 vetoa on jo liikaa. Mut näiden vetojen niinku tulo ei vaan näytä loppuvan. 7. boosteri. Siis mitä ihmettä? 7. boosterista tuleeko 7. putkeen? Traineri, Natu, traineri, Swoobat, Gengar, Oinkolong, traineri reverse, Fido reverse, okei, ei taida. TCG kaup... Siis hetkinen! 7 vetoa put... Mitä? Gardevoir EX, ja mulla ei ole tätäkään! Nyt mä en ymmärrä! 7 boosteria, joka ikisestä veto, ja se on ollut vielä sellainen, mitä mulla ei oo. Paitsi toi yksi mulla oli, toi Paldean studentti mulla on. Kaikki muut on uusia. Okei. Okei, nyt mä ymmärrän. Skeledirke ei enää halua, että mä vihaan sitä, tai että mä tuhoon yhtäkään Skeledirke-korttia. Ja mä en tiedä, pitäisikö mun nyt totella sitä. Kuitenkin 7 veto, mitä on mahdollista. Viimeinen boosteri, 8. boosteri, Pikachu-boosteri. Onko mahdollista tulla vielä viimeisestä boosterista jotain? Jos täälläkin on, siis ihan joku vaan, niin sit mä en käsitä. Sit mä en vaan käsitä. Jos täällä on jotain, niin mun ja Skeledirken viha on lopullisesti taputeltu. Me ollaan sit jatkossa ystäviä, niin kuin ikuisesti. Ihan, siis sit se on siinä. Sit se on siinä. Mä en enää vihaa Skeledirkeä. Niin kuin, okei, joo, mä en tykkää sit Pokemonista silleen, mut niin kuin, se viha on ohi. Mä en enää mainitse, että mä en tykkää siitä. Mä en tuhoa yhtäkään korttia. Ja niin kuin, sit se on siinä. Mut katsotaan, jos täällä vikaskin on jotain. Ja muuten, jos täällä on jotain, niin tää on varmasti hulluin tämmönen EX Collection Boxi, mitä kukaan on avannut ihan varmasti. Gloppobus, Varuum, Mankey, traineri, Oinkolong, Reine... Mitä? Mitä? Shinx pikku shiny. Mä just äsken avasin Collection Boxin, missä oli joka ikisessä boosterissa joku veto. Tää on mahdoton. Tänne ei pitäisi olla mahdollista. Anteeksi, mitä? Tää tupla veto boosteri! Tää ei oo mahdollista! Tää ei ole mahdollista! TCG-kauppa! Tää on hulluin loota, minkä mä oon ikinä avannut! Ja tää oli Skeledirke-loota! Ei edes se, että mä vedän 8 vetoa 8 boosterista, vaan mä vedän 9 vetoa 8 boosterista! Mä saan tuplaveto boosterin vikana! Ja se viimeinen veto on vielä Special Illustration Rare!
Mitä täällä tapahtuu? Mitä ihmettä? Oikeesti? Penny! Siis tää on ihan älyttömän upea. Siinä on Umbreon, Everi... siis wow. Mä en oo aikaisemmin kattonut tätä korttia silleen, mutta tää on ihan älyttömän hieno. Ja mulle ei edes ole tätä. Mut tätä ennen tuli Shinxi, ja mulle ei oo tät... En mä jaksa. Mä ei. Siis, okei. Okei. Ensinnäkin, mä en oo ikinä avannut tällaista loota. Tää oli jotain ihan käsittämättömän hullua. Mä en tajua. Ja toisekseen, Skeledirke viha on ohi. Siis se on nyt ohi. Mä en enää vihaa Skeledirkeä. Mä en tuhoa yhtään mitään. Siis kattokaa näitä. Nää upeat, söpöt Skeledirke-promot ja sen muut muodot. Siis, se oli siinä. Kiitos TCG-kauppa. Mä en ymmärrä, miten tää on mahdollista. Mun mielestä tällaisen ei pitäisi olla mahdollista. Siis, tää on varmasti joku error-boksi. Miten? Mä en tajua. Kaikki, menkää TCG-kauppaan. Ostakaa tämmönen collection-boksi. Nää on jotain ihan hullua. Mä en voi käsittää. Ei tää ole mahdollista. Jos noihin 9 vetoon laskee vielä noin promot, niin siinä on niinku 12 plus jum... Siis... Oh, mitä? Oispa kaikki luotat aina tälläsiä. Toisaalta sit ne ei tuntuisi näin hyvältä, jos kaikki osaa aina tälläsiä, mutta niinku ihan oikeesti, mitä? Ihan siis nyt tälleen nopeesti katsotaan nämä kaikki hullut vedot, paitsi noin promot. Tässä on niinku mitä me... Mitä mä sain tuot boosterin? Mä en voi käsittää, okei. Okay. Sori mä nyt jauhan tästä, mutta kun tää ei vaan voi olla mahdollista. Nuku, näköjään mä unta. Dwedgecrawlin, normi EX. Gardevoir, normi EX. Odis, pikkusaini. Arboliva, pikkusaini. Noibat, pikkusaini. Shinx, pikkusaini. Jutke, Fullart Traineri. Paldean Students, Fullart Traineri. Penny, Fullart Traineri, Special Illustration Rare. Mitä? Mitä? Ihan oikeesti. En mä enää tiedä mitä sanoa. Tää siis hulluin boksi ikinä mitä mä oon avannut. Ja miten voikin olla, että se on just Skeledirke loota. Ehkä mä tästä lähtien nyt kun mä en enää vihaakaan tota Pokemonia, tai ainakaan näytä sitä, tai kerro sitä, mä rupeen ostaa vaan Skeledirke-tuotteita. Koska eihän tässä ole mitään järkeä. Siis tän on oltava... Hulluin loota, mitä kukaan on ikinä avannut näitä bokseja. Kanava tilaukseen, tykkäystä videolle. Jättäkää kommenttia, ootteko avannut tämmöisen boksin ja minkälaiset teidän vedot oli? Mä haluan tietää. Ja samalla voitte jättää, että mikä noista vedosta oli teidän lempari. Mun onkin pakko sanoa, että se Penny. Se on niin hieno, siinä on se Umbreon ja siis se on niin maukas kortti. Ihan oikeesti. Me nähdään ensi videossa. Käykää tsekkaa TCG-kauppa. Iso kiitos TCG-kauppa. Niin kuin mitä ihmettä. Ei muuta kuin moi.